Hei, oletko sinä aikuisena saanut tietää, että sun biologinen vanhempi ei olekaan se, mitä sä oot luullut? Jos näin on tapahtunut, niin mitä todennäköisemmin sä oot kohdannut elämässäsi luottamustrauman. Mun nimi on Mari Valonmeri. Mä oon kirjoittanut kirjan tästä aiheesta. Sen kirjan nimi on Salattu toivottu lapsi. Hyvin kovan kysynnän vuoksi mä järjestän nyt lokakuussa 11. päivä lauantaina ryhmäterapian luottamustraumasta toipuville ihmisille. Jos sä oot kiinnostunut osallistumaan ryhmään, niin laita mulle sähköpostia tohon osoitteeseen. Ryhmä järjestyy, jos meillä on riittävästi osallistujia. Voit myös kysyä lisäkysymyksiä tuosta mun sähköpostista. Mut kuullaan ja nähdään lokakuussa. Moikka!